Oli havustajamiestä ok. Tää sun kysely ei oo ok. Miksi sä pyörit kyselemässä tällaista asiaa ihmisiltä, jotka ei ole lihavia? Miksi sä vaikka ennemmin kysyis lihavilta ihmisiltä, että onks ok, että te koette niin paljon läskivihaa? Onks ok, että lihavat on aina pilkan kohteena? Onks ok, että teitä aina yleisesti paheksutaan? Se, että onks lihavuus ok, ei ole mikään mielipideasia. Mitäpä jos joskus kuunneltais meitä lihavia? Se olis fresh, mutta tää sun video ei oo fresh.